Tiedämme, että lemmikkisi on oikeasti perheenjäsen. Onnellinen arki on mahdollista, kun lemmikistä huolehditaan silloinkin, kun eläin ei ole sairaana. Ja kun kohdalle osuu sairaus, on turvallista asioida tuttujen asiantuntijoiden luona. Lemmikin hyvinvoinnista huolehtiminen on helppoa, kun saa luotettavaa tietoa selkokielellä ja vieläpä mukavassa ympäristössä. Asiantuntemus ja selkeästi esitetyt vaihtoehdot ovat tukena myös vaikeissa päätöksissä. Lemmikin hyvinvointiin panostavat eläinlääkäriasemat halusivat parantaa palveluitaan ja kehittää suomalaista pieneläinlääkintää. Näin syntyi Univet. Univetissä on koottu saman katon alle korkealaatuista eläinlääkintää, hoitoa ja palvelua. Niinpä Univetissä panostetaan osaamiseen, diagnostiikan ja hoidon välineistöön, asiakaspalveluun ja osaajien koulutukseen. Kun osaamista jaetaan Univetin sisällä ja yhteistyötahojen kesken, koko toimiala kehittyy. Univet-eläinlääkäriasema on paikka, jossa huolehditaan lemmikin lisäksi myös omistajasta. Kerrotaan asioista selkeästi ja avoimesti, häivytetään turhia huolia ja annetaan aikaa tärkeän perheenjäsenen hyvinvoinnista huolehtimiseen. Univet-eläinlääkäriasemaketjun ovat perustaneet Espoon eläinsairaalan, Kouvolan eläinlääkäriaseman ja raisiolaisen Vettorin omistaja-eläinlääkärit. Valtaosa yrityksen henkilökunnasta on eläinlääkäreitä, pieneläinhoitajia, sairaanhoitajia, lähihoitajia, mutta työllistämme myös hallinnon, markkinoinnin ja myynnin ammattilaisia. Univet-eläinlääkäriasemalta saat kaikki peruseläinlääkäripalvelut. Rokotukset, terveystarkastukset, mikrosirut ja viralliset tarkastukset. Olemme panostaneet myös erikoispalveluihin. Eläinlääkintä pystyy tarjoamaan yhä parempia ja laajempia diagnostisia ja hoidollisia menetelmiä. Kouvolan eläinlääkäriasemalla on tietokone-tomografia-laite, joita Suomessa Kouvolan lisäksi on vain yliopistollisessa eläinsairaalassa. Espoon eläinsairaalassa on magneettikuvauslaite. Vettori Raisio tarjoaa korkeatasoista hammashoitoa ja Vettori Turku tekee runsaasti erilaisia tähystyksiä. Turun Vettorissa on huomioitu erityisesti kissapotilaat. Tampereen klinikka on erikoistunut kirurgiasta ja ortopediasta silmäsairauksiin, hammashoitoon ja ultraäänitutkimuksiin. Uudet tilat valmistuvat vuoden 2013 alussa valmiina palvelemaan entistä paremmin. Univet Toijalan eläinlääkäriasemalla hoidetaan myös kauempaa saapuvia lemmikkejä. Kirurgian ja ortopedian erityisosaaminen sekä asiantuntemus papukaijojen hoidossa tuovat asiakkaita kaikkialta Suomesta. Univet Kalanti hoitaa pieneläinten lisäksi hevosia tallikäynneillä ja tutkii niiden laboratorionäytteitä. Univet ja Evidensia yhdistyvät Pohjois-Euroopan johtavaksi yksityiseksi eläinlääkäripalveluksi. Evidensia on Pohjois-Euroopan suurin terveys- ja sairaanhoitopalveluja tuottava ryhmittymä. Yhteisenä tavoitteena on johtaa eläinlääketieteen kehittymistä ja tarjota ensiluokkaista eläinten hoitoa. Yhteen liittymisellä luodaan ainutlaatuinen mahdollisuus asiantuntijavaihdolle ja kansainväliselle yhteistyölle. Pohjoismaisesta asiantuntemuksesta ja palvelujen helposta saatavuudesta hyötyvät potilaat, eläinten omistajat ja Evidensian henkilökunta. Lue lisää palveluistamme univet.fi. Univet. Sinua ja lemmikkiäsi varten. Tervetuloa!